Ja. Ja, bitte. Ja. Normi aamu. Ei ollut avaimia ulos, niin joudutaan polttaa keittiössä. Ja nyt tilanne on se, että tämän meidän isännän pitää lähteä tuonne töihin. Se ei voi enää hostata meitä niin paljon, niin me joudutaan omillemme taas tänään. Great, funny. It was like, knock, knock, who's there? The rape car. Yeah, there's some more raping. Oh, that. I think you like it. I hope you like it. Yes, sir. Wow. Whoa. I should cool. Yeah. And this. Yeah, it's a real Russian cigarette. Yeah, like that. Yeah. All right. Piece of shit. Yeah. Rapid spike truck flavor. Large cigarette for a real man. This. Oh, it doesn't working. Yes, this is. Oh, and now it's yes. Yeah, thank you for learning me about spike traps. Yeah. No, lots of spike traps. Yeah. Yeah. Thank you. May I hope to see you next time? Yeah. In Russia. Yeah. Nice meeting you. Goodbye and good luck. Yes. Oh, I'm waiting for the message. Good luck. Yeah, you'll let me know when you can cancel. Bye, guys. Thanks. See you later. See you. Nyt liian omillamme. Aaaa! Spike Trap! Kuulkaa! Podcast mä oon mun mielestä. Se oli niin hieno potku, että annan sulle palkinnoksi tästä ilmakitaran ja lämmintä kettä. Kiitoksia. Sami tyylin. Jee, yeah. Tää kyllä pesee Matti Nykäsen V-tyylin ihan 100-0. Sami tyyli. Can't speak Finnish anymore because we have been speaking Russia so much. And that's why we continue in English. And now we unpack our shit. We just invented a new Estonian death metal band, Cannibal Corpsed. And I will look like this all the time. Never ending shirt and shit pile with SPIKE TRAP! I am God. Linskoje ja se Linskoje arse. Oli se paha. Joo, ja arse naulaje oli hyvä. This is the good beer. The large berries. We are the first one to drink from the top of the pack. Suu auki. Hyvä suoraita. Sataa, ettei sitten veljet sinne. Pysyy kurin. No kurin. Kaunein on sitten tapahtunut. Autoavaimet on kadoksissa. No,
Ehkä ne varastettiin meiltä. Batman tai mustanaamia varastettiin. Mustalaiset on just tollasia. Sitten käännettiin joka saatana paikka. Penkit pistettiin takas ylös. Kaikki kama etupenkiltä takaisin tänne. Taakke. Sitten ne oli siellä maastotakin sisällä. Spike Trap ja Vishnu.